niin meinaa vastustaa vähän. Tervepä terve, minä olen tässä taas pari kuukautta suunnilleen on mennyt, että minä en ole juuri mitään tälle autolle tehnyt. Se on ollut kaikkea muuta juttua, mitä on pitänyt tehdä. Ja nyt eilen minä sain vihdoin ja viimein laitettua tuon toisen, me varmaan poikki taas tähän nukketöistystä. Toisen tuon lakasuojan sillä ja nuo ovet, toisen puolen ovet sillä, että ne olisi suht koht paikallaan. Siellä missä ne pitäisi olla. Ja niiden säätäminen on ollut aivan se oikeasti tuskaa. Että ne on saanut sillä hyvää paikkaa. Oikeastaan me on vaan sen nyt tässä parin kuukauden aikana, mitä me on tässä ollut, niin tehnyt. Ja tietenkin on tehnyt lisää naarmuja ja kaikkia tähän autoon, mutta niitä nyt ei lasketa. Ja sitten tossa kattelin Eku-hommaa ja ajattelin, että me jossakin vaiheessa laitan speeduinon tähän, jos tätä joskus alkaa vaikka turbottaa tätä vekotinta. No, etiskelin pinnien paikkoja, vaikka mulla ne pinnin paikat onkin, löytyy dokumenteista, mutta kun ne ei minusta passannut sillä niin kauhean hyvin siihen, mitä ajattelin, että ne olisi. No, mulla oli tuo Ekun pinni pois tuolta Ekun päästä ja sit mulla oli virrat päällä. Niin alkoi naksumaan täällä joku kummallinen. Ja ykkös- ja kutossylinterin puola niin kuumoi vaan hulluna. Kävin laittaa virrat pois ja sen jälkeen tämä auto ei käynyt enää kuin 4 läpytyllä. No, mä ajattelin, että puola meni varmasti rikki, kun se kuumu, mutta puolassa ei ole mitään vikkaa. Ja ykkös- ja kutossylinterille ei tullut kipinää. Sitten me mittasin sytytysyksikköä ja ykkösen ja kutosen kanavan ohmit on ihan eri mitä muut kanavat on. No, mä päättelin, että minä varmaan poltin tuon sytytysyksikön ja eipä siinä sitten sen kummempaa. Se palo, mulla on toinen olemassa tommonen, mutta kun minä en löytänyt sitä, että mä olisin voinut kokeilla. Minä revin tuon nyt eilen rikki tuon boksin tai siis aukasin sen ja se näyttää ihan selvästi, että siellä oli yksi johto kärähtänyt sillä sisällä. Elikkä se oli mennyt rikki tuo sytytysyksikkö tuosta. Mulla on nyt vähän semmoinen tilanne, että minä en saa tätä autoa nyt tästä käymään ollenkaan. Tietenkään tällä hetkellä en saa käymään, mutta se nyt ei ole sinänsä väliä, vaikka minä sitä saakaan käymään. Että me nyt kokoon tämä kuitenkin sillä hyvin. Mutta semmoisia pieniä juttuja, mitä tässä on ollut. Mut nyt ollaan kuitenkin siinä vaiheessa, että minä alkaa laittaa näitä puskuria kuitenkin paikalle ja luulen, että mä alkaa niin sanotusti valmistuun tämä auto vihdoin ja viimein. Ainakin näyttää valmiimmalta. Niin. On siinä mielessä positiivinen tilanne. Hirveästi en ole kuvannut mitään, enkä noita ovien laittamisia ja muita. Niissä nyt ei ole käytännössä mitään, ne omasta säätämistä ja ääntämistä ja uudelleen kääntämistä, että niitä ei hirveästi edes ole jälkipolville kerrottavaa muutenkaan. Mutta nyt minä ajattelin, että jos nyt alettaisiin jopa kuvaamaankin taas välistä tätä hommaa ja saataisiin tämä siihen kuntoon, että tämä olisi niin sanotusti kasassa tämä auto kuitenkin, vaikka se nyt ei liiku vielä mihinkään etteikäs. Niin ollaan siinä mielessä etteikäs tämän projektin kanssa. Ja tää nyt vaan säätää nämä puskurin nuo kohdalle nuo. Että nuo välit olisi suht koht hyvä, että mä oon aika isot nyt täällä olemassaan, mutta kun tonne tulee vielä sekin juttu. Minä nyt pääsen vielä tätä sisäpuolelta melko varmasti säätää aukaisemaan kiinnikettä, että minä pystyn sitä vähän nostamaan, jos tuntuu siltä. Mutta en tiedä mainittiinko jo, mutta tein tuossa naarmujakin tuohon lokasuojat. Siinä on ihan kunnon naarmut, pitää nyt nekin sitten kokeilla vielä tuosta jotenkin saada laitettua. Mut puskuri alkaa olemaan nyt paikalla, pannaan ruuvit paikalle ja
Ja luulen, että mä alkaa olleen siinä mielessä valmis vähän eteenpäin. Semmosta. Meni vähän niinku liian syvälle toi, mutta siinäkö menkööt. Tämä on semmonen ongelmallinen tapaus tämä näin. Mä vois hajottaa tuota. No joo. Näyttää satanaa valmiita. Nyt kun puskuri on saatu paikalle, niin olisi lukon asennushommat. Jos joku ihmettelee, että miksikä Golfin takalukko ei toimi, niin tässä on syy aika useasti. Vähän kertyy hapeittumaa tänne lukkoon ja se ei sitten tuo lukko pyöri. Mulla on tuossa nyt tilasin uuden, joka ei ollut sopiva ja minun piti vaihtaa kaikki nämä takalevyt ja kaikki jutut. Tässä ei ollut ollenkaan tuommoista tässä kapulassa ei ollut keskuslukituksen juttua ollenkaan, niin täytyy vaihtaa noita palikoita, mutta näköjään ne kävi päikseen ihan hyvin, ei siinä mitään. Mutta tosiaan tässä sarjoittaa uudestaan, mutta kun on, nämä haitat on aivan mahdoton saada pois, tämä on tämän näköinen. Tämä kokeile, jos panisi vaikka tuonne ultrapesuriin tämä, että jos se sitten lähtisi vähän se auki. Tämä on ihan hapettunut. Joo, semmosia mukavia juttuja. Lukkokin olisi nyt sarjoitettu ja se on jo paikallaankin tuo lukko. Jouduin vähän kötöstelemään tuonne. Siinä oli täällä tämmönen paksu tiiviste tuolla tavallaan tuon lukon ja tämän väliin mikä tulee, niin ei se mennyt kiinni. Mietin tuosta, mulla on tämmöistä RK-suojaa, niin mitä sitä leikkelin vaan sitten siihen semmoset tiivisteet, mitkä on itse asiassa noissa lampuissakin samanlaiset tuolla. Mutta mien saa tätä nyt kiinni, kun mulla ei ole tänne semmosia inserttejä. Nui. Täällä on tämmöset isot neliöreijät. Edellisessä luukussa oli semmoset niittimutterin tyyliset. Ja nehän ei lähde sieltä enää irti. Täytyy tilata. Mä joudun tilaamaan nuo, koska mä en löytänyt mistään semmosia oikeita. Niin mä tilaan ne viralliset niihin. Niin samalla kun tilailen muutakin tavaraa tuossa, niin saa sitten ne. Mut muuten tämä luukku alkaisi olemaan suht koht valmis. Tuo takaosa vaan pitäisi laittaa tuohon. Mie en tiedä, laitanko mistään vielä. Periaatteessa mie pystyn senkin jo laittamaan siihen kyllä kiinni, ettei siinä mitään. Mutta mä voin nyt vaihtaa näitä ikkunan, nämä, jotka tässä on. Nämä oli nyt vaan mulla tässä väliaikaisesti kiinni. Mulla on tuolla ne maalatut. Nämä, jotka on koriväriseksi maalattu kans, niin minä vaihan nämä nyt tuonne paikalleen seuraavaksi. Ajattelin nyt, jos sitä vaikka vähän kuvaisikin tässä. Nämähän on ne ihan vaan ruuvilla, muistaakseni yhdellä kiinni tuosta. Ja täältä en ole sitä laittanutkaan kiinni tuota alhaalta. No, jää sitten sinne. No se sieltä vissiin tippaseko. Saadaan tuosta pois. Perkele. Nui. Hyvä. Ja ei se lähtenytkään. Kun se lähti alaskäsin vaan painamaan. Tuo pitäisi tulla tuolta ihan noin pois. Mene nyt sinne. Perkele. No niin. Perkele. Tämä oli viimeksi keva helvetin hankala saada. Vittuvainen. Pois se kyllä sitä tulee, mutta se saa mennä sinne. Minä en tajua, että miksi se nyt ei halua mennä sinne. Niin. Panet oikean puolelle, niin menee paremmin. No missä vituus on se nyt tosta? No niin. Nyt varmaan menee paremmin. Päin helvettiä tekee, niin se on ihmettäinen homma. Nui. Nyt kun ikkunalista on saatu vaihettua, niin mä siirryin seuraavaan hommaan ja leikkasin jo tuommoisen MDF:n palasen. Mulla sattuu olemaan tuommoista 8 millin MDF, muistaakseni tuo taitaa olla. Tuohon
vararengaskotelon päälle. Ja tänne sisällehän tulee tuo vahvistin nyt sitten. Täytyy tonne vielä leikata toinen palanen, mihin mä saan sen vahvistimen kiinni. Tämä tosiaan tulee tuohon päälle. Mulla on ennen ollut tommonen vanerin pala tuon kankaan päällä. Tuolla on se vanha kangas ja mulla on tuolla uusi. Niin miepä en nyt teenkään laita tuota vanerin pallaa, vaan siinä on ollut semmoinen niin huopa. Niin mie kävin hakkeen lisää tuota kangasta, terassimattoa. Liimaan sen vaan niin tavallaan tai ompelen keskenään yhteen, siitä tulee vähän jäykempi ja sitten laitan sen vaan tähän päälle ja tällä ja tavallaan jäykistän tuon kohan nyt tuon vararenkaan kohan, kun mulle ei siihen nyt sitä vararengasta tuu. Sitten me varmaan tehen sillä lailla, että me saan sen vahvistimen tuonne aseteltua, niin me panen tänne vielä semmoiset rautatangot tai kierretangoista semmoiset, että me saan tämän niin sanotusti siihen siististi päälle sillä lailla, että se pysyy oikeasti paikallaan, koska vaikka tämä nyt tähän menee suhtkot hyvin, istuu, niin se antaa tuosta keskeltä ainakin periksi. Tällä hetkellä vielä perkele menenyssi. Eli se joustaa tuosta keskeltä jonkun verran. No mistä nyt vahvistan kuitenkin, mulla on tuossa vaneria, niin minä sillä vahvistan sitä tuohon keskelle panen palasen liimaan kiinni, niin se vahvistaa. Mutta joka tapauksessa tehen sillä lailla, että minä panen vielä tuet tuonne alle. Että siitä tulisi mahdollisimman semmoinen tukeva. Mutta mie alan tätä värkkäilemään, en kuvaile, katsotaan minkälaista sitten loppujen lopuksi tuli. Nyt olisi levy laitettu tuonne alle. Mie laitan siihen kankaan päälle. Mie ensiksi suunnittelin, että mie olisin maalannut sen, mutta se kangas on luultavasti siistimpi ja parempi. Mie laitan tosiaan STPn eristettäkin tuonne jonkun verran, että se ei tärise niin paljon sitten tuoltakaan. Ja kotelo on tosiaan tuossa, tuohan ei sopinut sinne, niin mie tuossa mittasin, niin mie otan tuosta pois, katkaisen, niin luultavasti se sen jälkeen mahtuu sinne. Sen mie leikkaan vaan käsisahalla pois ja joudun yläreunasta varmaan ottamaan. Ja täällä on tuo levy nyt liimauksessa. Mie laitan tuohon sitä vaneria palasen, että se vähän pikkusen tukisi sitä enämpi. Luultavasti se tulee ihan ok. Mutta nyt tuon tuhoamaan tuosta ja katsomaan, jos mä saisin sen sopimaan tuonne sitten. No niin, minä tosiaan laskeskelin tuossa mittasin, että pitäisi riittää, kun ottaa tämän palikan tästä pois tai tästä sahaan pois, niin se riittää. Nyt koitan tästä saada mahdollisimman suoran, niin nyt tosta sen vetäisin ja vitsikö tästä nyt ei saa oikein suoraan viivan. No saahan sen noin tosiaan tosta suoraan viivan. Siinä olisi nyt lopputulos, mikä tuli tässä parin päivän aikana häärättyä. Tähän tulee nyt tuolla on vahvisti on siellä. Otetaanpa tuosta toi muuten pois. Noin. Johot nyt on vähän sillä lailla, niin että jaksaa alkaa kiinni sinne laittaa, kun ei niitä kukkaa sieltä näe. Pääsee sitten ne pyssyy siellä. Tähän tulee nyt tämmönen päälle. Tämä näin. Ja tuolla on tuo jossain se helveti. Vähän hankala laittaa, mutta sille ei voi mitään, se on siinä. Noin. Sitten me laitan sen vielä tosta yhdellä mutterilla kiinni. Ihan varmuuden vuoksi vaan, että se pysyy siellä sen verran. Noin. Vähän sitä jaksassa on nyt karvoja välissä, mutta se on siinä ja sitten terassimatosta tehty uusi takatilan matto sinne, niin on varsin siisti ratkaisu. Ainoa mikä harmittaa niin on tämä kotelo nyt, kun tämä on musta. Että mulla on kyllä harmaata tai tumman harmaata verhoilukangasta, että pitää nyt katsoa sitten jossakin vaiheessa, jos tämä vielä verhoilisi samaa väriksi tämä näin, niin se ei niin hirveästi erottu tästä. Mutta semmonen siitä tuli nyt. Aivan olen tyytyväinen kyllä.
nyt sitten. Nyt sitten. No mikä hele? Sai. Sormi väliin. Ensimmäinen laitettu ja 3 vielä jäljellä. Sitten pitäis peiliäkin laittaa paikalle. Mä saan siihen revittyä tuossa pois. Niin. Tässä on vähän vaan nämä ei ole oikein. Ja ne vaihdettu jossakin vaiheessa. Vähän tuosta höpön näköiset verrattuna tuonne mitä nuo. Joo. Siihen istupaikalle. Ja se siihen istupaikalle ihan hyvin. Pannaan tuota taas. Sitten pitäisi tiivisteitä vähän sen liimailla. Katsotaanpa onnistuuko. Mulla on tämmöstä 3M 4799 liimaa, niin tällä pitäisi pystyä liimaamaan. No niin, 5 minuuttia myöhemmin, niin katsotaanpa kuinka tämä nyt sitten tarttuu. Siihen ja lyön kiinni. Kun ei tiedä, että jos mä nyt lyön oveen kiinni, niin eiköhän se siihen ota kiinni sitten. Oi. Ja siinä on. Pannaan ovi kiinni eikä aukasta vähän aikaan. Se ehkä se sinne painaa kiinni.